that's about it. No, a special fork, yeah. Tuohon me tultiin tänne. Tää on semmoinen polku, missä pystyy menemään ihan helvetin hiljaa. Joo. Täällä ei ole mitään vihollisliikennettä koko ajan ollut. Okay. Pidettiin tosa semmoista pikkupostia, tarkkailtiin tätä tietä. Ja sitten liikuttiin täältä tätä puskaa. Ja täältä pääsee tämmöinen pieni pelto aukee. Niin, niin sit pääsee ihan sillä, että siitä näkee sinne kylän siihen peltoille justiinsa. Joo. Täällä niillä on ajoneuvotarkastus, semmoinen puomi. Joo. Oli hyvä, me kävi yksi jätkä paskaut tässä. Ja niillä oli puomivartija. Se oli oikeastaan 10 metrin päässä siitä. Sitten se säikähti ihan saatana. Sitten lopetti, katkas ketin ja lähti, tuli se, tuossa on häijiä. Ja sitten kun mä rupesin katsoa, mä näin niitten päät. Mä ajattelin, että jos on ollut joku kauhea sniperi, niin olisi saanut ammattu leikon varmaan pois. Saanko mä käyttää tää sulla? Joo, saat omat. Eli toi on niinku merkki. Joo. Ja toi vierinen. Joo, vierinen oli sit kans. Ja toi on niinku merkki. Sitten toi on. Tää on vielä lämpö, kun ei. Juu. Se voi ottaa ehkä joku pieni kimmokki ja tosiaan tehdä. Ei kun se on se jumalauta auto! Toi on possible enemy. Toi on enemy contact. Okei. Okay. Enemy base. Candy. Tai... Joo, eli meidän missio on niin... Oli niin, että tulee sinne auto. Mihin laitetaan semmonen äijä kyytiin, joka on siis yksi meidän tyypeistä. Ja niin se on siellä sisällä. Ja auto kulkee 10 km tunnissa. Sitä ei pysty tuhoa Pavsen. Se täytyy saada täältä basesta tonne checkpointille 3, joka merkataan oranssisella pisteellä target. Joo. Sitten me ollaan omassa autossa. Ollaan me sitten edes tai takaa, en mä tiedä, mutta ajellaan nyt tää brum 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 pikkuhiljaa. Sitä ennen meidän joukot, jotka merkataan punaisella, loogisesti, niin ne on tietenkin hyökännyt tänne, siis tänne vihoista basea. Mun mielestä käsittääkseni ne on vallannut nää. Joo, ne pussaa ne kaikki ja valtaa ne pointit sit välistä. Vallattu, jos ne hyökkäsin. Ne on jo siellä oikeastaan. Niin. Kolmasen nurkassa. Ja sit me kuskataan sit. Ja sit siellä on ihan vitusti jengiä täällä. Siellä on noin paljon jengiä. Yeah, snake, they were killed. Yeah, they were killed. Instantly. Ja meidän tehtävänä on, että jos siellä onkin jostain syystä, ei varmaan ole, mutta voi olla kumminkin, että jos siellä onkin yhtäkkiä vihollisia siellä, niin me jalkaudutaan ukot ja sit tullaan täältä sillä ja they are dead and return to car. No. Continue. Joo, ja kolmosen täytyy päästä. Joo. After that. Kun siellä ei oo ketään meitä vastas, niin mitä sitten tehdä? Sitten me mennään tähän ja on tehty mission valmiiksi. Pidetään sitä hallus. Ja ollaan voitettu koko peli. Me ei mennä pasen. Se on niinku, jos me saadaan tää tehtävä tehtyä, me voitetaan teille pelikos. Sen jälkeen me ollaan tavallaan viety ne öljysällit tonne ja... Ei väliä missä ollaan, kunhan ollaan. Pelikin arska. Meni laittaa kamat päälle. Tilanne tällä hetkellä. Punaiset menettää viimeisen zonen, eli niillä on muutama CP, mutta ei yhtään zonea. Ne ei pysty respaan missään. Sen jälkeen jokunen aika, en tiedä muutama minuutti, ehkä 10 minuuttia, sen jälkeen ne saa uuden zonen, ne on siis valtaamassa seuraavaa zonea. Mutta siinä on pien pätkä, milloin ei voi respata missään. Me aloitetaan konvoja vajalla, eli käytännössä teidän sekä muutaman meidän mekin avulla. Homma selkeä. Tapella. Osku valmis. Osku valmis.
No niin pojat. Ei sitä tule. Kiina! Konnuttakaa sitä mikä voidaan! Se auto on vittu tosa! Se auto menee tuolla, mitä sitä suojat? Vittu toinen! Se sai singas. Se saa täällä konvoi-auto menee tuolla juosta sen perään, se menee kymppi! Sitä mäkin! Let's go! Juhani! Blackhawk down run! Let's go! Run, run, run! Vittu mä oon kuvallu yhtään äsken se. Jackpot! Let's go! Let's move to the road! On the road again! Once again, this is the Blackhawk down run! Blackhawk down run! Yes! We made it! Our transport vehicles, when they're repaired, they're gonna pick the guys up and keep them on you. I think we can run. There's a half track up front, we take 5 or 6. Yeah. Okay. If it is. I think we're good so far. Yeah. Going by food. Okay. We love as long running. As the... uphill running is the best. Yeah. I'm so looking forward for it. Juosti kovempa kuin ne auto. Yep. Niin. En mä tullu houkuhokin juokseen, mut vittu kokeillaan sitä. We were supposed to get car ride all the way to capture point 3, but a tank came right when we left from our base, and we had to run like about 1 kilometer now, and now we get the lift. But so good so far. Toi on semmonen kuva äsken kuvakulma, kun tytöt ottaa biitsillä. Kyllä. Hei, kato! Kyllä me teitä voidaan kuljettaa teisiin. Hello, sir! Oh, hello again. Hello again, sir! Jolly good to see you. Yeah. Great to... Great to have you all in the paddle. Yes. How is the war going, sir? Of course. Yes. Things are going very well. The yep. mines on the road again, but our engineers are now disarming them. And we'll soon continue protecting this... Beautiful car! Beautiful car, I wouldn't say that. But, How do we protect you if... Yes, they are playing... Scooter, fire! I can see their radio. Sitä saa nyt vähän huono juttu, että kun se tankki ja ne tuli sieltä. Niin ei varmaan ehti ilmoittaa, että sieltä tulee ihan vitusta autoi. Mm. Ja sit sillä lailla, että miksi sieltä lähti niin vitusta autoi, mikä juttu tää on, niin ne kyllä ne, ja ne tietää. Ei ne veisit lähtenyt kuin 4 autoa vaan oikeastaan. Ai niin siinä vaiheessa. Mm. Niin, se on kyllä hyvä, joo. Koska... Joo. Mitä täällä tapahtuu? Kaikki tuli matkaan. Jaha. Ah, combat! Combat was full contact. Was full contact. Blue. Mä luulen, että ne mettäsuojelat tyypit tietää kyllä, että mikä väristä täällä on. Vittu, sit kun tulee, niin mä hyökkään. Readiness is 100 and over. The more bullets you have air, you are most likely to win. Yes.
But unfortunately, the enemy has very much woodpeckers, and we have these They have very high frames per second with their beam. Frames. FPS. We are ready for war. My gun shoots 20 fucks per second. I don't give a fuck at all. Just move out. Yep. Can't you artillery reach here? No, I don't think so. No. It's too far, but let's just be safe. If there were any enemies, I think they are dead now. They should be. Can we just fucking charge the bastards? Where the fuck we can find the 84s? We need 84s, we all just sprint down. We have about 900 people, and we have no 84s. We have the bodies! All we have to do is charge! We don't have any babs, but we have bodies. Oh, that's enough. That's all we need. You know, unfortunately, they are making songs about this to me. Yes! Oh, no problem. We should be legends! Get to the shingle! Show no fear in the face of them! You're gonna do it! Fucking go! Yeah, but just go! Pretty effective. Finbad is coming from the left. They're about 100 meters out. Let's go. Go left, Jackpot. What's the road? Someone there? No, UCC down. You see it. I'll come to get you. I told you someone here. Yeah, bro, are you still alive? Yep. Yeah, I have over here. Have I done spell? Hi, what's the get? Bullets are fine. Yes. You're good to go, man. Okay. This is good to go. Yeah, good. Oh, you okay? Yep. There are, yeah, the enemies are between us and Antti and you, yeah, you two, Annie. Alue on hallussa, joo. Jotain yksittäisiä makoilijoita saattaa olla, et ei nyt ihan kannata pudottaa tota guardia. Joo, sieltä tulee. Mission was a success. We got delivered the oil personnel. Yeah, personnel. Tulkaa tänne, niin saatte kyydin vaseen. Skoteista astu sen päälle. Se ampui tällä ylöstä vähenemään jotain pistolin kanssa. Hyvä! Oh! Hurra! Blackhawk, don't run! Again!
Hey! Nice job, guys. Let's go. Good job, guys. Was it fun? Yeah. Did you manage to blow it up? Huh? Did you manage to blow it up? We didn't do that. Okay. We built a field hospital. Okay, there. Okay. And yeah, some Russians built the, destroyed the Samsung. Okay. Yeah, but it's destroyed. Yeah. We found the Finbad company and went to them. Yeah, good job. High luck at the end. Me lähti koukkaamaan tuon vasemmalle ja löydettiin se Finbatti. Joo. Ja mentiin liittää kanssa sieltä vasemmalta ja otettiin se niinku eteläinen puoli sitten tietysti auto. Sieltä tuli muutama merkki pysäytetty. Kyllä siinä oli action koko aika konsultti ja tuossa lopussa siinä oli joku Rambo jonkun vitun kahden koukon kanssa. Uskas. Kukaan ei nähnyt missä on. Se oli ihan piiritetty. Se vaan konsultti sieltä meidän kavereen tippuun. Se oli hyvä, kun äsken kun tultiin alaspäin tätä tietä, meitä oli tässä lavalla joku 5-6 ja sitten pysäytettiin yhtäkkiä yksi laukaus kuuluu mettästä. Niin kaikki ammusin joku 4-5 lippaan. Koko vitun puska heiluja. Siihen loppuisi ampuminen sieltä. Se oli ihan vitun hyvä. Clear. One. Go away, I say. Go away, I say. New one, yes. Well, I say. I'm a sniper. Yes. Yeah, thank you, mate. Thank you, I'll be always a pleasure. Yeah. Pleasure. Great pleasure, sir. My pleasure, my pleasure. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you. Thank you, sir. Yeah, I think we are seeing quite fine. This fall? Yeah. This is going to take a while. Are you kidding? Yes, yeah, we're taking. Yeah. Quite fine. Yeah, yeah. See you next year. See you next year. Thanks. Thank you. Thank you. Very much. Thanks. Let me know. Juhani alkoi juomaan suruun. Do you feel? Fuck. Oleks paskaa niskaa vähän? Ei. Game off! We have seen this urban party festival Roskilde simulation and we are now taking it. Se maksaa kaikki ihan helvetistä. We are taking it back to the forest. Let's get back to the forest. The forest where we belong. Yeah.